Mediakasvatuksella on jo pitkät perinteet ja paljon hyvää työtä on tehty. Kehittämistä tulee kuitenkin tehdä jatkuvasti ja suunnata toimia oikeisiin kohteisiin ihmisten medialukutaidon kehittämiseksi. Käydään yhdessä läpi 5 keskeistä toimenpidettä, joilla voidaan Suomessa edistää aikuisten medialukutaitojen tilaa. Tietoisuutta mediakasvatuksesta tulee lisätä ja tehdä medialukutaidon teemoja ja tärkeyttä tunnetuksi. On tärkeää tehdä näkyväksi, mitkä kaikki tahot edistävät aikuisten medialukutaitoa. Tiedotuskampanjat ovat yksi keskeinen keino tunnettuuden edistämiseen. Myös aikuisten kanssa toimivat organisaatiot tarvitsevat tietoa toisistaan ja mediakasvatuksesta. Medialukutaitoa edistävää toimintaa ei aina tunnisteta mediakasvatukseksi edes oman organisaation sisällä. Aikuisten mediakasvatuksen tulee olla aiempaa systemaattisempaa. Sitä varten tarvitaan ohjausta ja yhteistyötä. Kehittämistoimia voivat olla esimerkiksi mediakasvatuslinjausten toimeenpanon tukeminen, erityisesti aikuisten näkökulmasta, sekä koordinaation ja verkostoitumiseen tarkoitettu tuki. Koordinoinnin myötä tieto toisten tekemästä työstä lisääntyy ja toiminnan resursseja säästyy, kun työn tuloksia voidaan jakaa toisten käyttöön. Toiminnan päällekkäisyyksien karsiminen auttaa muun muassa laadun kehittämiseen ja vie suunnittelua perusasioita pidemmälle. Aikuisten medialukutaidosta ja median käytöstä tarvitaan enemmän tutkittua tietoa. Tutkimustieto auttaa toiminnan suunnittelemisessa ja kehittämisessä. Tietoa tarvitaan etenkin aikuisten eri kohderyhmien median käytön tavoista ja mediaosaamisesta. Rahoitusta myönnettäessä hakijoita tulisi kannustaa kentän toimijoiden ja tutkimusmaailman yhteistyöhön. Tutkimustyötä tulee puolestaan tehdä tiiviissä yhteistyössä käytännön toimijoiden kanssa. Aikuisten mediakasvatuksen ja medialukutaidon osaamista tulee lisätä aiheen parissa toimivissa organisaatioissa. Medialukutaitoja koskeva osaaminen jää organisaatioissa helposti vain yksittäisten ihmisten vastuulle, mikä voi olla uhka toiminnan jatkuvuudelle. Tarvitsemme enemmän tietoa siitä, mitä mediakasvatus ja medialukutaidot tarkoittavat aikuisten osalta. Osaamista tulee kehittää sekä medialukutaitojen kokonaisuuden ymmärtämisessä että aikuisten mediapedagogiikan osalta. Erityinen tarve on kehittää osaamista kriittisen medialukutaidon opetuksessa. Aikuisten mediakasvatukseen on tällä hetkellä riittämättömästi rahoitusta ja sitä tukevia rakenteita. Rahoituspohjaa tulisi sekä vahvistaa että monipuolistaa, tarkastellen juuri aikuisten erilaisia tarpeita ja lähtökohtia medialukutaidon osalta. Erityisesti tarvitaan rahoitusrakenteita, jotka mahdollistavat eri sektoreiden ja toimialojen välisen yhteistyön. Yksi keino kokonaisrahoituksen lisäämiseksi on liittää mediakasvatuksellisia sisältöjä osaksi erilaisia aikuisille kohdennettuja hankkeita ja projekteja. Hankerahoituksen tulisi puolestaan olla kestoltaan pitkäaikaista lyhyiden pistemäisten hankkeiden sijaan. Rahoitusta tulisi ohjata myös mediakasvatustoiminnan suunnitteluun ja pedagogiseen kehittämiseen.